sen kimppuun. Puhetta tulee hirveästi. Sitten niin kamalasti meitä kiinnostaa ne kaikki hirveän arabian kieli, eli vähän Aasiassa. Yksi. No niin, kertauskysymys äsken opitusta. Pääsikö Mooses luvattuun maahan? Ettekö sitä muista, mitä me luettiin siellä Taaborilla? Läkkiä näin oikein unohtuu. Eikö siellä ihan selvästi kerrottu, että Jeesus keskusteli siellä Elian ja Mooseksen kanssa? Tää kansaa sinne vaan Joosua. Oli sen kansanjohtaja. 14 kai mennyt oikein. Se täällä on tolika. Ja Jordan virta Tärkein on Jerusalem. Jerusalem on tässä. Ja Jeriko on tässä näin. Jeriko palmukaupunki, sinne näkyy palmujakin. Ja tästähän Joosua johdolla tultiin tälle puolelle. Siellä oli kirkkojakin jossakin ollut. Kastepaikka suunnilleen tässä, Jeesuksen kastepaikka. Perimätiedon mukaan. Mitäs vielä? Tänne on merkitty kyllä näitä alueitakin. Tässä lukee Dan. Tämä on niin lähellä Välimeren rannikkoa, mutta Danin heimohan siirtyi sitten myöhemmin sinne Hermonin vuorijuurelle pohjoiseen. Siellä oli sitten Danin. Tässä lukee Juudan heimon aluetta. Ja Juudan heimon tuolla puolen oli. Sitten Jerusalemissa tämä puoli on Juudalla ja tuo puoli on jo. Benjaminilla. Tämä nyt valitsi sen kaupungin sen takia, että se oli hirveän rajalla ja yhdisti tällä tavalla sitten kaikki heimot. Täällä on Siinain ja tätä kautta he tulivat kohti luvattua maata. Meidän tämän mekin sitten tätä jälkeen suunnilleen. Tämä on Edomin maa. Tässä näin Edom tulee sanasta. Edom tarkoittaa punainen, Edom tai Adon, ja sehän tulee siitä, se on Esau. Esau söi sitä hernekeittoa, joka oli punaista. Punaisesta herneestä tehty, ja siitä sanat Edom, hänen jälkeläisiään, niin tällä on, mitä on Edomin maa. Voisi laittaa kuvaa sinne, voisi sieltä valita sitten yhteisesti kiinnostaa. Joo, tämmöistä mä oon nyt ajatellut. Joo, se olisi tosi kiva. Niin, kaikki tuli samalla. Tässä on tää osa. Se on niin helppo kieli, mutta arabian kieli on todella vaikea, tai jos sitten joku vaalee tukkainen länsimainen puhekielenä. Ja egyptiläinen murre on ehkä kaikkein tunnetuin siitä syystä, että ihmiset on eri puolilla arabimaailmaa. Saulla siellä ihan avoimen taivaan alle. Tällä alueella on aika paljon kouluja ja sen takia me nähdään täällä näitä koululaisia tien varrella kulkemassa. Ja oikein huomaatteko te, että heillä on koulupuvut? Siis Jordaniassa on todellakin näillä oppilailla koulupuvut.
mä arvasinkin se, mä kysyin.